Sari, tervetuloa opettelemaan tosiaan kasvuhierontaa, nyt kasvuhieronnan alkeita. Ja meillä on täällä Vesa, joka on nyt halunnut opiskella tämän kasvuhieronnan alkeet. Ja tänään tosiaan harjoitellaan pari liikettä, 2-3 liikettä käydään läpi, ettei tule liikaa sitten ensimmäisellä kerralla. Sitten ajattelin, että aloitellaan niin, että jos Vesa menee ensin petiin ja Sari on ensimmäinen hieromassa. Mä saanko pyytää sinua riisumaan paidan pois? Saat. Ole hyvä, käy selimakulle. No niin, sit sä voit Sari käydä istuun tuonne. Ja laittaa asiakkaalle pannan. Kun sä siirretään tuonne, että otattiin korvat ja huonosti. Ja sulla Vesa ei ollut aikaisempaa kokemusta eikä näkemystä kasvuhieronnasta, oliko näin? Näin se on, en koskaan nähnyt edes televisiossa kasvuhierontaa. Okei. Eli mä opetan nyt Sarille tämän alkeet ja samalla kun Sari tekee, niin mietiskele ja tunnustele, miltä ne tuntuu ne liikkeet verrattuna mun tekemiin liikkeisiin. Analysoi niitä vähän mielessä. Ja tosiaan pyydän kommentoimaan sitten, jos siinä on suuria eroja. Eli tavallaan oot opettavassa roolissa myös Sarille tässä. Joo, ja mä aloitan näyttää nämä liikkeet. Sä voit Sari katsoa siitä hierontakaavasta, että saat sisäistettyä jo tätä tulevaa tekniikkaa. Eli siinä on liike 1 tosiaan siinä sun kaavassa. Ja se on tämmöinen aloitusliike. Ja siinä käsitellään tosiaan dekoltee, olkapäät ja hartiat. Ja kasvuhieronassa lähdetään liikkeelle siitä, että levitetään tätä voidetta kunnolla tänne, että saadaan, ei tarvitse sitten keskeyttää hierontaa sen takia, että lisätään voidetta. Nyt kun harjoitellaan, me joudutaan todennäköisesti lisäämään sitä tuossa välillä. Levitetään ja lämmitetään käsien välissä ja lisätään tosiaan hartioille, kasvoille ja olkapäille. Sitten lähdetään tekemään sitä liikettä 1. Ja niin kuin näet siellä kuvassa, niin kämmenet on ylöspäin, alaspäin, eli kynnet näkyy siinä. Eli kädet lepää tässä dekoltteella tällä kevyesti. Ja lähdetään liukumaan hitaasti kohti olkapäitä. Kierretään olkapäät, pyöräytetään lapaluiden taakse. Ja sieltä tullaan hartioiden yli ja pyöräytetään takaisin dekoltteelle. Ja taas lähdetään liukumaan kohti olkapäitä, pyöräytetään olkapäiden takaa, lapaluille. Ja tullaan hartioiden yli ja jäädään lepäämään dekoltteelle. Ja Vesa varmaan tunsit nyt, että se menee aika täältä alhaalta niin vaan. Joo. Joo. Ja tähän voi lisätä myös sit voimaa tarvittaessa tänne hartioiden osuudelle. Mutta muuten aika kevyt ja tiivis liike. Rauhallinen tiivis liike. Ja tässä oli liike 1. Nyt pääset tekemään sitä. Hei. Sä voit Sari laittaa tämän kuvan tänne, niin sä samalla näet sitten miten tehdään, jos on se vaikea. Katsotaan sinun pöydällä.
liikkeeseen 2. Eli tässä on taas tämä kaava. Voittehan katsella sitä, mitä tuleman pitää. Eli tosiaan jatketaan tästä, mihin jäätiin liikkeessä 1. Eli kädet lepää tällä dekoltteella. Lähdetään liukumaan kohti olkapäitä. Kiepsautetaan lapaluiden kautta. Mennään täällä niskanikamia pitkin kohti kallonpohjaa. Kädet kääntyvät, ovat ylöspäin. Tulee tämmönen niin sanottu tarjotinote. Ja etusorvet lähtee vetämään, eli etusorvet on tässä vievänä osana. Etusorvet kohtaa leuan alla. Peukalot menee yhteen. Piirtävät suun kaaren. Tulee painot suupieleen. Toinen paino tulee poskeluun alle. Kevyesti tullaan otsalle ja tehdään siikääntasliike. Jonka jälkeen kevyesti valutaan ohimoille. Tulee paino. Sen jälkeen liuutaan sternokliidulta pitkin dekoltteelle ja kädet lepää. Mutta eikö se jäänyt, mä tuossa sanoin, kun me tätä käytiin läpi tuossa, kun me suunniteltiin. En mä ikinä ajatellut, että mitään sukkestoperia on. Mutta siis siinä tulee niin hirveästi niitä elementtejä, että ihan mielettömästi. Täällä rentoutuu Houkut on pelkästään kiinni sinne, ja kun kaikki. kattelee. Joo. Niin on. Sun vuoro päästä sisälle. Sullahan jo vähän käsitystä on tästä, mitä tällä tuleman pitää. Kyllä. Mutta laitetaan ensin. Tosiaan tässä on liike 1, mikä opetellaan nyt ensimmäisenä. Ja sen jälkeen siirrytään liikkeeseen 2. Eli tässä ykkösliikkeessä tosiaan kädet on tässä lepää dekoltteella ja kynnet tarkoittaa sitä, että ne on ylöspäin. Ne lähtee kohti olkapäitä, kiertää olkapäät ja sieltä lapaluun kautta koukkaa ja palaa hartioiden takaa dekoltteelle. Miten tässä tapahtui? Tuntuu niin kuin tämä tässä kohtaa lähti sormilla, niin se on ollut. Kädet remmukset. Lähdetään. Ja kevyt liike olkapäitten kautta, lapaluut, niskanikamia pitkin kohti kallonpohjaa. Siellä